Okay. Mulla on koodi johonkin. Vaan mitään niin kun haju, että mistä se löytyy. Tää ovi ei aukee. I thank you again, space traveler. No selvä. Elikkä, kai mä menen takaisin sitten. Jos tällä saa auki sen oven siellä, joka oli lukossa, hitto. Mä haluan tietää, että mitä hienouksia sillä on tarjottavana. Tässä menee kyllä nyt vähän taas ylimääräistä aikaa niin kuin tämän, no, pääjuonen suhteen, mutta koska mun piti nähdä noin paljon vaivaa niin kuin päästä tonne noin, niin käydäs täällä kattoo. Haa, just sopivasti. Yksi kerros alaspäin. Mihin tää vie? Se ei kuitenkaan ole täällä, koska hetkonen. Voi vittu. Sori oikeesti, että mä rampaan se edes takaisin. Yes. Ei tuossa joku ase. Okei. Mennään takaisin. Vittu siis. Toi menee alas. Ei, helvetti, melkein putosi. Ei, perse. No, sieltä tulee kuitenkin tos. Mennään takaisin ylös. Mä haluan, kun siellä oli niin kuin yksi ovi, josta pääsi johonkin, ja mä en sitä käynyt tutkimassa ennen kuin mä lähdin takaisin alas lihuloimaan. Niin, mieluusti niin kuin tutkin senkin läpi, kuitenkin ensin ennen kuin menee mihinkään. Sori. Ei sulka ovi, se oli tuuletuskanava. No. Ihan se ja sama. Mennään sinne kuitenkin. Katsotaan, mihin se johtaa. Niinku jos sieltä pääsee jonnekin järkevään paikkaan. Wow. Se putos. Okei. Okay. Ei mennä siitä. Katsotaas minne tää johtaa. Aaman. Takas hississä. En mä tänne halua vielä. Käydäs tuolla. Hitto kun... No ei se mitään, jos... Nyt mä oon täällä. Okei, no tehdään ihan pieni tämmönen. Ihan pieni tämmönen. Noi.
lähtenyt tämmönen pieni tutkimusretki tänne näin. Toi näyttää erittäin lupaavalta. Auki. Vittu. Vitsi. No, tältä ei ainakaan mennä mihinkään, joten... No, mennään takas hissiin vaan ja jatketaan eteenpäin. Kyllä tänne alas täytyy tulla niinku... tänne täytyy... melkein putosin. Niin, tänne tullaan kyllä uudestaan jossain vaiheessa, joten... eipä se niin väliä. Pistäis ase pois. Mitäs mun pitikään tehdä? Niin joo. Hetkonen, missä mä oikein oon? Ai niin, mä tulin toisesta paikkaa pihalle. Katsotaas. Toi ovi ei aukea, niin mun täytyy... Saaks ton... Jes, tupakki äski. Onks täällä muuta? Ei. Tuolla on muistaakseni semmonen mekharbottia ja jossain. Oi, siellä se onkin. Sä oot tullut pikkusen sokea. Niin, miten mä täältä pääsin pois? Tui vittu, mä totaalisesti unohtanut. Apua! Motherfucker! voi perse. Aukeeks toi? Ei. Miten täältä pääsee pois? Hyperidik jotain kautta. Voi vittu, mä oon ihan totaalisen taas niinku hukassa. Kirkasta. Pitäis mun antaa ton ampua jotain, voi... Elämä hei. Ei vitsi hei. Pitäis mun jotenkin kiivetä tästä näin, ei. Ai. Haa hei, nyt mä keksin. Mä rikot tuota tänä mitenkään. Oi vitsi hei, oikeesti. Miten mä pääsen pois täältä? Miks mun hypätä ton päälle? Ne. Mä mulla on tää. Oi Jeesus, hei, miten? Miten täältä pääsee pois? Täällä ei niinku... Mitään. Kyllä sulkee sun tehdä. Ai! Mä nyt siinä huiski. Oikeesti mä lataan pelin. Mä en nyt keksi oikein, että miten mä pääsen pois täältä. Tässä joku keino oli, miten tästä pääsi yli.
Ahaa. Aista kyrpäridik.